Reilun 200 kilometrin päässä Moskovasta Ugrajoen rannalla avautuu pala Venäjän historiallista kansallismaisemaa. Tänä päivänä Kalugan alueella sijaitseva Nikola Lenivetsin kylä tunnetaan Euroopan suurimpana ympäristötaiteen puistona. Это не какое-то вот такое интеллектуальное упражнение некой элиты. Все начинают вокруг работать. Кто-то варит кашу, да, все как-то вот, вся жизнь налаживается. Искусство как градообразующий принцип вот организации этого пространства. Viime viikonloppuna 11 kerran järjestetty Arstajaanie-festivaali esittelee alueen uusia teoksia ja auttaa rahoittamaan puiston ympärivuotista toimintaa. Arkkitehtien ja taiteilijoiden sisäpiiritapahtuma on kasvanut tuhansien vieraiden juhlaksi. Впечатление чистый воздух, простор, отсутствие телефонов. Ну и опять же мне еще перформанс нравится, перформеры, ребята просто молодцы в этот раз. Tällä kertaa festivaalin teemana on pakopaikka. Tämä teos muistuttaa, että olemme uutisten vankeja. Alun epäröinnin jälkeen tämän teoksen sponsoriksi suostui saksalainen automerkki. Ja täältähän löytyi Mercedes Geländewagen. Katsotaan, toimiiko tämä. Teos vie ajatukset rikollisjengeihin ja turvallisuuspalvelun miehiin, joiden kulkupelinä tällä maastoautolla on erityinen maine Venäjällä. Suuremmassa mittakaavassa tämänvuotisten teosten turvapaikkateeman takana on Ukrainan ja Syyrian sodat sekä terrori-iskut. Мы верим, что искусство объединяет людей. И именно это убежище для того, чтобы сохранить самое ценное для продолжения и развития жизни. Ensi vuonna mukanaan myös eurooppalaisia taiteilijoita ja teemana yhtenäinen maanosamme.